1, 2, 3. Nyt 2, 3. Hyvä Jenna! 1, 2, 3. Hyvä! Nyt vaihto laukankin hyvin. 2, 3. Hyvä Jenna! Vähän ylöspäin sitä laukkaa teet. 2, 3. Hyvä Jenna! Okei, nyt. 1, 2, 3. Hyvä! Nyt on hyvä laukka. Pikkusen voit ottaa eestä, mutta ei hitaammin vaan ylemmäs. Hyvä, 2, 3. Niin huono tie. Joo. Laukka kuntoon.